Mä oon Kai Halttunen Tampereen yliopistosta informaatiotutkimuksesta ja tällä hetkellä kasvatustieteen yksikössä työskentelen ja mä kerron teille tämmöisen lyhyen intron tiedonhankinnan ohjaamisen erityispiirteistä. Tämän esityksen taustana on se, että viime aikoina on paljon keskusteltu siitä, että esimerkiksi lukiolaisten tiedonhankinnan valmiuksista, että ovatko ne kehittyneet. Esimerkiksi Karita Kiilin väitöskirja tuli juuri ja sitten tuli viime keväänä lukiokoulutuksen arviointi, jossa huomattiin, että tiedonhankinta, tiedonhaku oli nimenomaan sitä, mitä lukiolaiset itse koki, että heille ei opetettu lukion aikana. Tällaisia tiedonhankinnan ohjauksen erityispiirteitä tai tiedonhankinnan erityisyyttä on se, että tiedonhankinta on yleensä avoin prosessi. Se on epämääräistä, tehtävälähtöistä ja nimenomaan prosessimaista, jota ei voida oppia yhdellä kerralla. Siihen luonnollisesti liittyy tiedonlähteiden valinta, tiedonhakujen tekeminen ja löydetyn informaation ja sen käyttämisen ja oppimisen arviointi. Tiedonhankinta on avointa siinä mielessä, että usein varsinkin oppimistehtävien yhteydessä oppijat etsivät tietoa sellaisesta aiheesta, mistä he eivät vielä tiedä kovinkaan paljon, eli he haluavat oppia jotain uutta. Mutta se on ongelmallista sen takia, että tiedonhakujärjestelmät olettaa, että ihminen pystyy muutamalla hakusanalla määrittelemään tarkasti sen, mitä hän on etsimässä. Kaikki tiedonhaku tietenkään ei ole avointa. Etsitään tunnettuja dokumentteja, tekijöitä, kirjoja ja niin edespäin. Mutta tämmöinen aiheenmukainen tiedonhaku, jossa etsitään nimenomaan uutta aineistoa, se on lähtökohtaisesti avoin tilanne. Oppimistehtävillä tällaisessa yhteydessä on keskeinen merkitys. Ohjaako niiden rakenne jotenkin sitä tekemistä? Tekeekö se siitä vähemmän avoimen ja epämääräisen ja tukeeko se oppijaa tässä prosessissa? Oppimistehtävien suunnitteluun kannattaa käyttää tässä yhteydessä energiaa. Tiedonhankinta on epämääräistä. Oppijoilla liittyy tiedonhankintaan erilaisia tunteita. Kuinka mä selviän tästä tehtävästä? Mitä mun oikein pitää tehdä? Mikä on hyvä lopputulos? Osaanko mä tämmöistä? Millaisia kokemuksia mulla on tästä aikaisemmin? Ennakkotiedot ja kokemukset vaikuttaa tähän epämääräisyyden kokemukseen. Ohjaajana te voitte helpottaa tätä epämääräisyyttä sillä, että tarjoatte oppijoille perusjäsennyksiä sekä tästä aiheesta, että tiedonlähteistä ja prosessista sekä lopputuotteesta, mitä he ovat tekemässä. Lisäksi te voitte mallintaa toimintaa, eli miten te esimerkiksi itse ratkaisisitte tämmöisiä ongelmia, miten te itse etsisitte tietoa tai miten toiset kanssaoppijat sitä tekevät. Helposti tehdään valmiita hienoja esimerkkejä, joissa kaikki sujuu mukavasti, mutta se ei vastaa sitä oppijan avointa ja epämääräistä tilannetta. Mä oon aikaisemmin jossakin yhteyksissä sanonut hyvin voimakkaastikin, että ilman tehtäväkontekstia tarjottu tiedonhaun opetus esimerkiksi kirjastossa on hukkaan heitettyä energiaa. Eli harva ihminen, ehkä informaatioalan ihmisiä lukuun ottamatta, on kiinnostunut tiedonhankinnasta ja tiedonhausta itsestään, vaan useimmissa tilanteissa se liittyy johonkin kokonaistehtävään. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi jonkun oppimistehtävän suorittamiseen. Tehtävälähtöisyys tuottaa sen, että oppimistehtävä tuottaa tavoitteet, mitä ollaan tavoittelemassa. Se tuottaa sen sisällön, mitä ollaan opiskelemassa. Oppimistehtävällä toivottavasti on joku rakenne, joka tukee sitä tiedonhankintaa, samoin prosessia, ja oppimistehtävän muotoilussa otetaan myös huomioon se, että tiedonhankintaa arvioidaan. Eli se on mukana tämän kokonaisen oppimistehtävän suorittamisessa. Tiedonhankinta on prosessimaista. Usein se alkaa koulussa esimerkiksi 3. luokalla alakoulussa, jatkuu 6. luokalla, 8. luokalla yläkoulussa on iso maantieteen tutkielma
9. luokalla äidinkieli. Lukiossa tai ammattioppilaitoksessa tehdään erilaisia lopputöitä tai laajoja tutkielmia. Opinnäytteet ammattikorkeakoulussa, yliopistossa tai vaikkapa väitöskirja ovat periaatteessa kaikki samanlaisen prosessin tuloksia. Tästä seuraa se, että tiedonhankinta, sen ohjaaminen ja sen oppiminen ei voi tapahtua missään tapauksessa yhdessä tilanteessa tai yhdellä luokka-asteella, vaan se rakentuu hitaasti, prosessimaisesti, osallistumalla erilaisiin käytäntöihin, jossa näitä asioita opetaan. Jatkumo-opinnoissa esimerkiksi koulun sisällä tai opetussuunnitelmassa on tärkeää. Samoin opettajien yhteistyö. Ollaan tietoisia siitä, millaisia oppimistehtäviä, jotka edellyttävät tiedonhankintaa, suunnitellaan ja rakennetaan ja toteutetaan vaikkapa omassa koulussa. Prosessimaisuutta voidaan edistää tai sen ymmärtämistä voidaan edistää sillä, että opettajilla on asenne, jonka tavoitteena on helpottaa oppilaiden prosessia, tarjota tukivälineitä, hyviä kysymyksiä, valmiita työskentelypohjia, erilaisia työkaluja. Tiedonhankintaan luonnollisesti liittyy erilaiset tiedonlähteet ja tiedonhankintakanavat. Niitä on helppo listata, lukuisia, mutta oppija usein hylkää niistä suurimman osan, jos hänellä ei ole mitään omakohtaista suhdetta niihin. Usein myös suositukset esimerkiksi kirjastonhoitajalta tai opettajalta eivät tule otetuksi huomioon, vaan esimerkiksi kavereiden ideat ja ehdotukset tuntuvat mielekkäämmiltä. Tämän vuoksi onkin hyvä koota esimerkiksi oppitunnilla yhdessä ennakkokäsityksiä ja tietämystä siitä, millaisia tiedonlähteitä, millaisia tiedonhankintakanavia voitaisiin käyttää tässä tehtävässä, jota tällä hetkellä tehdään tässä luokassa. Tiedonlähteitä voidaan arvioida ja arvottaa, mutta siinä ei kannata tehdä jyrkkiä rajanvetoja. Esimerkiksi ajatus, että meillä ei käytetä Wikipediaa tai meillä käytetään vain painettuja lähteitä tai että meillä käytetään vain digitaalisia lähteitä, ovat toisaalta ymmärrettäviä, eli niillä yritetään helpottaa opettajan ja ehkä myös oppilaiden työtä ja rajata sitä. Mutta ne tuottavat tilanteen, joka ei ole todellinen, todellisessa maailmassa vallitseva, ja sitä kautta rajaa pois hirveän suuren oppimisen mahdollisuuden. Wikipediasta voidaan esimerkiksi keskustella, kuinka se tieto syntyy, miksi siellä on luotettavaa tietoa ja epäluotettavaa, ja toisaalta miltä tuntuisi itse kirjoittaa Wikipediaan ja mitä siitä seuraisi. Tiedonhaku oppimistehtävää varten alkaa tietysti aiheen määrittelystä, rajaamisesta, pohdinnasta, mitä olen tekemässä, miksi ja millä tavoittein. Jossain vaiheessa täytyy analysoida omaa aihetta ja tunnistaa se tiedon tarve, mitä minä haluan tästä tietää. Hyvä ohjauksellinen keino on saada oppilaat muodostamaan kysymys. Ei riitä, että aiheeni on Harry Houdini, vaan se täytyy muotoilla kysymykseksi, miksi Harry Houdini oli suosittu, tai oliko Harry Houdini rikas, tai useammaksi kysymykseksi, miksi hän oli suosittu nimenomaan 30-luvulla, tai miten hänen vaikutuksensa näkyy nykyisissä elokuvissa esimerkiksi. Tiedonhaku sisältää 3 vaihetta. Puhutaan siitä, että liikutaan käsitteiden, ilmaisujen eli sanojen, tekstien tasolla ja datan tasolla eli merkkionojen tasolla. Ihmiset tekevät tämän prosessin automaattisesti, mutta oppimisen näkökulmasta se on hyvä erottaa. On hyvä pohtia oman aiheen keskeisiä käsitteitä, ideoida runsaasti erilaisia sanoja, ilmaisuja, joilla tästä käsitteestä voitaisiin puhua vaikkapa erilaisissa teksteissä, sanomalehdessä, aikakauslehdessä, kirjaston tietokannan asiasanoilla. Ne ovat erilaisia ilmaisuja. Jos halutaan monikielistä aineistoa, luonnollisesti mukaan tulee erikieliset ilmaisut vastaavista käsitteistä. Merkkionotaso, data, tarkoittaa sitä, että miten kommunikoidaan tietokoneen kanssa, joka ei sinänsä ymmärrä mitään. Se vaan tutkii, löytyykö tietokannasta samoja merkkionoja, mitä
tiedonhakija kirjoittaa sinne vaikkapa esimerkiksi Googlen hakulaatikkoon. Tosin Google on tietysti armollinen siinä mielessä, että jos kirjoittaa vaikkapa hieman väärin, niin se saattaa ehdottaa jotakin muuta sanaa. Tarkoititko? Se on hyvä oppimisen tuki itsessään. Näiden käsitteiden ja ilmaisujen ideointi edellyttää taas ennakkokäsitysten ja tietämysten aktivointia. Ryhmä voi yhdessä pohtia, millä kaikilla sanoilla voitaisiin puhua meidän aiheesta, tai miten siitä puhuttaisiin erilaisissa lähteissä, vaikkapa oppikirjoissa tai sanomalehtitekstissä. Tiedonhankinnassa ja tiedonhaussa on tärkeää olla vuorovaikutuksessa. Vuorovaikutus voi olla vaikka oppilaiden välistä. He voivat työskennellä ryhmässä, heillä voi olla erilaisia rooleja ryhmässä, esimerkiksi määrittelijä, tiedon arvioija, tiivistäjä, kysyjä, yhteyksien etsijä, muistiinpanojen tekijä, visualisoija tai tulkitsija. Erilaisia rooleja voidaan vaihtaa ja tietoisesti kehittää erilaisia informaation lukutaitoja tässä yhteydessä. Tiedonhakijan on myös hyvä olla vuorovaikutuksessa järjestelmän kanssa, eikä tyytyä siihen, mitä Google tarjoaa ensimmäisellä sivulla, vaan esimerkiksi muokata hakusanoja, kokeilla erilaisilla hakusanayhdistelmillä ja tutkia, miten hakusanojen muuttaminen vaikuttaa löydettyyn informaatioon. Tiedonhankintaan liittyy arviointi oppimistehtävien yhteydessä ainakin 2 tasolla. Toisaalta täytyy arvioida sitä, millaista informaatiota löydetään. Onko se luotettavaa, asianmukaista, käyttökelpoista ja niin edespäin. Toisaalta arvioidaan prosessia, kuinka hyvin onnistuttiin tiedonhankinnassa, tai sitä, millainen on lopputuote, esimerkiksi seinälehti, raportti, esitelmä, mikä se eri yhteyksissä onkaan. Tärkeää olisi, että tiedonhankinta prosessina saisi sen roolin, mikä sille kuuluu. Lopputuote voi olla ehkä ei niin hyvä, mutta prosessi voi olla ollut opettavainen. Prosesseja kannattaa tehdä näkyväksi, niistä on hyvä keskustella. Ikävin tilanne on se, että oppilas saa aiheen, menee jonnekin, tekee jotakin, eli on jossakin mustassa laatikossa opettajan tavoittamattomissa ja palaa valmiin esseensä kanssa. Meillä ei ole mitään käsitystä siitä, mitä on tapahtunut, ja hyvin usein rupeamme pohtimaan, onko teksti leikattu ja liimattu tai plagioitu jostain. Mutta jos tiedonhankintaa ohjataan ja prosessia tehdään näkyväksi ja sitä tehdään yhteistoiminnallisesti, erilaiset plagiointiongelmat vähenevät selvästi. Tiedonhankinnan oppimista voidaan tukea monella tasolla. Opetussuunnitelma tarjoaa mahdollisuuksia esimerkiksi ongelmaperustaisen oppimisen, tutkivan oppimisen ja projektiopintojen avulla. Erilaiset perinteiset tutkielmat ja opinnäytteet ovat oivallisia paikkoja kehittää tiedonhankinnan ohjaamista ja osaamista. Työskentelytapa kaikissa näissä on jotenkin tutkiva, tietoa rakentava ja prosessin merkityksen ymmärtävä. Toiminta on hyvä ankkuroida aitoihin tehtäviin. Tiedonhankintaa kannattaa opettaa aitojen oppimistehtävien yhteydessä tai esimerkiksi kirjastossa, jos tehtävää ei juuri ole oppilailla käsillä, jonkinlaisella simuloidulla tehtävällä. Erilaiset kontekstit tarjoavat paljon parempaa ymmärrystä siitä tiedonhankinnasta kuin se, että opetetaan vain tiedonhankintaa itsessään. Tiedonhankinnan opetukseen kannattaa valita aina vain ja ainoastaan sopivia tiedonhakujärjestelmiä. Miksi opettaa hirveän monta järjestelmää, kun käytännössä työssä ei tarvita kuin muutamia? Kannattaa keskittyä niihin, millä on todella käyttöä. Oppimisen tukinrakenteita ovat usein esimerkiksi kokonaisuuksien hahmottaminen, mistä on aikaisemmin ollut puhetta. Kokonaisuuksia kannattaa hahmottaa, auttaa oppijoita siinä, he tietävät mitä he ovat tekemässä, minne he ovat matkalla, missä vaiheessa he ovat ja niin edespäin. Tukijana voi olla ihminen, opettaja, kirjastonhoitaja tai joku työkalu, joka yksinkertaisimmillaan voi olla joku lomake tai päiväkirjapohja tai esimerkiksi loppuraportin sisältörunko. Nämä kaikki tarjoavat tukea tiedonhankinnan oppimiseen ja opettamiseen.